Tervetuloa Aamusydämellä ohjelman pariin. Miten omaan elämään vaikuttaa se, että on tullut lapsena kaltoin kohdelluksi? Tästä keskustelemme tänään Taivi Toikan ja Paavo Riihitammelan kanssa. Tervetuloa myös teille. Kiitos. Jos ajatellaan näitä lapsuuden kokemuksia, niin onko teille tullut painajaisia? Toistuuko joku tilanne painajaisissa sieltä lapsuudesta? Taivi. No aika jännä sinänsä, että se painajainen, mikä toistuu, niin se ei itse asiassa ole ihan suoraan sitä väkivaltatilannetta, vaan se on semmoinen tilanne, missä mä oon uimassa tämän väkivallan tekijän kanssa. Ja mä oon ehkä joku 5-vuotias siinä ja hän opettaa mua sukeltamaan. Ja hän sitten sanoi mulle siinä tilanteessa, että pidätä hengitystä, ja sitten hän painoi mun pään veden alle. Ja sitten mä vaan muistan sen, kun mä yritin pinnalle ja näin sieltä veden läpi tämän henkilön kasvot. Ja siihen mä aina herään. Että miestä märkänä heräät siihen samaan? Joo, että vieläkään en uskalla uida. En ole oppinut sitä koskaan. Onko sulla, Paavo, tällaista lapsuuden kokemusten painajasta jotain? Mulla on ollut ihan sitä lapsuudesta saakka semmoinen uni, ja vieläkin välillä näen sitä, että mä seison avojaloin lumisilla rappusilla ulkopuolella kodin oven. Ja sitten mä en pääse sisälle ja mä hirveästi hakkaan nyrkillä siihen oveen ja kukaan ei tule avaamaan. Ja sitten mulla jalat paleltuu ja mä siinä seison sitten. Miten sulla, Paavo, oli, minkä ikäinen sä olit suurin piirtein, kun sä aloit ensimmäisen kerran tajuta, että sua ei kohdella jotenkin samalla lailla kuin muita perhelapsia? Se oli 60-luvun alkupuolelta, kun mulla on siitä selvät muistikuvat, että mä olin noin 5,5-vuotias, niin mä esimerkiksi en saanut tulla syömään samaan ruokapöytään, että mulle ruoka saatettiin laittaa nurkkaan ja toiset söi siinä ruokapöydässä ja mä en saanut tulla syömään ollenkaan samaan pöytään. Ja se, että sitten kun jos en syönyt kaikkia, niin mulle lusikoitiin se vängälä sitten suuhun, hiuksista ja lusikkaa suuhun, että hampaat kolisi. Ja toiset sai kyllä jättää, mutta mä en saanut. Mua koski aivan eri säännöt kuin toisia lapsia, vanhempia sisaruksia. Mistä tämä tällainen tuli? Näin jälkikäteen sä oot tietysti voinut sen sitten jotenkin päätellä, että minkä ihmeen takia sua kohdeltiin eri lailla kuin muita lapsia? Olen sitten itse sitä tietysti työstänyt ja miettinyt ja tullut siihen tuloksen, että kun mä olin ensimmäisen vuoden, jouduin olemaan Oulun joulumerkkikodissa heti syntymän jälkeen. Äitillä oli keuhkoissa varjostuma ja mut kuljetettiin heti vajaan vuorokauden vanhana Oulun joulumerkkikotiin ja äiti ei saanut mun koskeakaan ja mä olin siellä muutamaa päivää vaille vuoden Oulussa ja sitten kun mut sieltä tuotiin, niin mä olin sitten, siinä oli hyvä vauva viety ja sitten huono vauva tuotiin tilalle. Että mä uskon, että äitille kasvoi siitä semmoinen kielteinen asenne minuun. Että hän oli jostain syystä saanut päähänsä, että vauva on vaihtunut ja huono tullut tilalle. Kyllä, hän sitä hyvin helpolla sitten jatkossakin sitten aivan sinne lähelle murrosikkää saakka niin saattoi sanoa, että kävelekin eri tavalla kuin muut, että se on vaihtunut kyllä, että sä et ole meidän lapsi. Mä sain sitä kuulla hyvin paljon ja se oli ahdistavaa. Millä tavalla sä sitten, Taivi, kun sullahan on paljon semmoisia kokemuksia sieltä lapsuudesta, mitä me ei valitettavasti edes voida käsitellä tässä ohjelmassa, mutta ne on vaikuttanut sinuun, niin miten sä kuvailisit sitä, jos mennään ihan sinne, kun sä oot pieni lapsi, niin millainen se ilmapiiri oli siellä lapsuudessa? Miten sä koit sen? No aika usein siinä oli semmoinen niin kuin pelon täyteinen se, että tavallaan pelotti vaan, teki juttuja ja mietti sitä, että onko sitä nyt tiellä vai. Siis tavallaan ei uskaltanut sanoa asioita, piti tosi tarkkaan katsoa, jos oli jotain kysyttävää, niin piti koko ajan niin kuin tutkailla sitä, että minkälainen fiilis siinä ympärillä on ja uskallanko mä nyt kysyä tätä ja uskallanko mä sanoa. Ja sitten joskus, kun oli tietysti pakko sanoa, vaikka oli kaatunut ja housut oli mennyt rikki, niin siitä oli niin kuin pakko kertoa, niin se olisi tosi pelottavaa. Että. Mitä sä kuvailisit, minkälaista se oli se sun äitisi sinuun kohdistama väkivalta?
Se oli hyvin tyypillisesti sellaista, että mä en tarvinnut tehdä ihan pienen virheen, kävellä vaikka väärin, niin saattoi tulla nyrkkiä kasvoihin. Ja sitten se, että vaikka mä en osannut tehdä mitään oikein, että mä en uskaltanut niin oikein liikkuakaan, että mä niin pelkäsin kaikkea, äitin katsettakin. Ja sitten se, että se oli hyvin tyypillistä sillä tavalla, että hän sitten otti hiuksista kiinni ja sitten läimäytti nenälle hyvin voimakkaasti, että mulla tuli verta hyvin usein nenästä ja sitten sitä siinä hoidettiin hyvin kovakouraisesti, paineltiin ja hän varmaan hätääntyi siinä itsekin sitten, että mitä tuli tehtyä. Ja ne oli toistuvia vuosien ajan. Ja jos nyt suoraan sanon, niin kyllä siinä sun nenässäsi on merkkejä siitä, että sitä on aika kovakouraisesti kohdeltu. Kyllä, ja olen tästä nenästä ollut pari kertaa leikkauksessa, että sitä on suoristettu ja nimenomaan oltu sitä mieltä, että se on vaurioitunut pienenä. Korjailtu on. Kuinka paljon sä pelkäsit, kun Taivi puhui tuosta pelon ilmapiiristä, niin kuinka sä uskasit olla lapsi siellä muiden joukossa? Mulla meni sillä tavalla, että mä yritin ensin olla, mutta sitten mulle tuli semmoinen pelkotila, kun mä näin, että toisia lapsia, vanhempia sisaruksia huomioitiin, niin mä en oikein uskaltanut. Mulle tuli semmoinen, että mulle riitti äitin katse monesti, että mä melkein seinille juoksin pelosta. Että mä en tohtinut. Ja sitten se meni siihenkin, että mä en oikein uskaltanut sitten syödäkään. Ja sitten tietysti tuli nämä yökastelut tuli sitten ja aamulla oli sitten kova kohtelu, kun oli sänky kasteltu 5,5-vuotiaalla pojalla. Että se oli semmoista kyllä. Mitä kaikkea sulle se pelon ilmapiiri aiheutti? No mä aika paljon olin semmoisessa mielikuvitusmaailmassa. Mulla oli semmoisia mielikuvitusystäviä, joiden kanssa mä hengailin ja sitten oli aika tyypillinen semmoinen, että mä odottelin sitä, että joku tulee hakemaan mut pois. Että mä olin koko ajan tosi vakuuttunut siitä, että jonain päivänä joku hakee mut pois. Että ajatteliko, että paremminkin voisi olla, vai pidikö sä sitä luonnollisena sitä, että lapsuudessa kuuluu olla näin pelottavaa? No siis kyllä mä ajattelin sitä, että paremminkin voisi olla, koska mä myös vietin paljon aikaa muualla. Eli tavallaan oli monia semmoisia paikkoja, joissa mä vietin pitkiä aikoja, siis kuukausia, saatoin asua vaikka jonkun ystävän kotona. Niin näkihän sen siellä, että kun se oli ihan erilaista ja tavallaan oli niin kuin jotenkin, ihmiset oli iloisia. Niin kyllä se oli semmoinen niin kuin olo, että paremmin voi olla. Mutta silloin ihan pienenä niin kuvittelin kyllä, että kaikilla on. Ja semmoinen, että ne ei vaan kerro. Että ihan sillä lailla pidetään salassa niin kuin kuuluukin. Hyvin paljon yhtäläistä siitä, että mä esimerkiksi aivan kouluikään saakka itse kuvittelin, että mut tullaan hakemaan, että mun tulee hakemaan se äiti ja isä, jotka rakastaa minua ja ovat hyviä. Niin mä kanssa ootin ihan sinne koulun kynnykselle, että tullaan hakemaan. Mä kuvittelin olevani aivan että mä olen vain täällä käymässä. Että samanlainen tuntemus tuosta. Tuliko teille sellainen olo, että olette itse syypäitä siihen tai ansaitsette sen huonon kohtelun? No siis ehdottomasti sehän sanottiin ihan suoraan, että jos et sä olisi toiminut noin, niin ei mun olisi tarvinnut. Tai nyt mä toimin tämän takia sen takia, että sehän tuli hyvin suoraan. Eli sellaisetkin asiat, jossa niin kun nyt jälkikäteen ajateltuna, niin se väkivalta oli perusteetonta ja se ei niin kun liittynyt minuun, eikä siihen, minkälainen minä olen ollut. Niin sekin kuitenkin kyettiin perustelemaan jotenkin sillain, että kun minä vien niin paljon energiaa tai minä en nyt kuunnellut tai tämmöisiä. Uskotko sä itse siihen lapsena kuinka herkästi, että sä oot Uskoin ja vielä ei ole kauhean monta vuotta sitten. Että varmaan siinä niin kuin täysikäisyyden kynnykselläkin olin vielä sitä mieltä, että se on ihan minun vika kaikki. Mitä sä ajattelit omasta osuudestasi, kun herkästi sitten saattaa tulla se olo lapsellekin, että on huono lapsi ja väärä lapsi? Se oli mulle hyvin jokapäiväistä, että mä
aina kun niitä kurituksia tuli, niin mä aloin syyttämään itseä, että jos mä olisin hyvä lapsi, niin minua ei kuritettaisi. Mutta se, että mä aloin niin ajattelemaan, että mä oon niin huono, että on ihan oikein, että mua hakataan. Ja mä niin asennoidun siihen, että on täysin oikeutettu, että vanhemmat on hyviä ja mä oon huono, kun mua hakataan. Sä sanoit jo sitä, että sä jossain vaiheessa et pystynyt syömäänkään, mutta tuleeko siinä sitten jotenkin jopa semmoinen kierre, että jos uskoo niin paljon siihen syyllisyyteensä, niin se lapsi rupeaa sitten tämmöisissä tilanteissa jopa itse rankaisemaan itseään? Sulle, Taivi, taisi käydä vähän näin, että... No siis varmaan siinä ala-asteella jo oli semmoisia niin kuin ensimmäisiä, että ensin oli semmoista raapimista ja semmoista hiusten nyppimistä ja sitten myöhemmin oli tämmöiset stressaavat tilanteet, niin saattoi olla hiomapaperilla tai jalkaraspilla niin pohkeita ja kantapäätä niin kuin hinkkasin auki. Ja sitten kun käveli, niin se teki kipeää ja jotenkin kuitenkin se kipu siinä, niin tuntui, että se pitää kasassa tai jotenkin maanpinnalla. Että hyvin pienestä pitää ollut semmoisia taipumuksia. Myöhemmin sitten enemmän. Niin, sullahan meni se sitten hyvin pitkälle, että sitten aika monilla pahoinvoivilla nuorilla esimerkiksi on tätä viiltelyä. Mm-hmm. Viiltely on kauhean vaikea niin kuin käsittää, että mihin se antaa helpotusta. Miten sä kuvailisit sen? Mikä se tunne on, mikä sut saa viiltelemään ja mikä on se, mitä siinä tapahtuu? No siis se fiilis, mikä siihen ajaa, niin ainakin itsellä on ollut semmoinen, että kun tuntuu, että kaikki pursuaa ulos, mutta sitten kaikki paikat on tukossa, että ei ole tavallaan mitään väylää sille, että se paha olo tulisi ihmisestä pihalle. Että ei voi kertoa kellekään, eikä vaikka voisikin, niin oikein tiedä, mitä pitäisi sanoa. Niin sitten tavallaan se on semmoinen niin kuin äärimmäisessä ahdingossa se, että sä viiltelet. Niin siinä on hetken aikaa semmoinen fiilis, että jotain tulee ulos. Siis joku asia pääsee purkautumaan. Se on varsinkin nuorella iällä, niin mä luulen, että se on aika koukuttavaa myös. Että siitä tulee herkästi semmoinen niin kuin ratkaisu siihen pahaan oloon. Se muulla tavalla ei pysty purkamaan. No muulla tavalla ei pysty purkamaan. Sulla oli myös semmoisia itsesi rankaisumenetelmiä. Mitä ne oli, kun luulit, että olet syypää kaikkeen? No mulla oli se, että tosiaan, että mä saatoin ruokapöydässä istua, mutta mä en pystynyt syömään, että mulle tuli semmoinen jonkin tyyppinen syömisongelma siitä, että mä sitten, kun toiset oli syöneet, niin mä saatoin sitten varastella ruokaa, vaikka sitä kyllä oli ruokapöydässä ruokaa, ettei se siitä ollut kiinni, mutta mä en vaan jotenkin saanut sitä alas menemään, kun äiti ja isä istui siinä lähellä, niin ja sitten kun oikein oli paha olla, niin mä sitten saatoin mennä ulos ja sitten aivan niin kuin katkoa puunoksia, aivan raivopäissä hakata jollakin esineellä, mikä sattuu käteen. Että mulla oli kauhean tärkeää, että mä sain niin kuin hakattua jotain, että puusta oksat meni poikki. Että mä niin kuin ajattelin, että niille käy yhtä kipeää kuin minulle. Ja sitten paleluttamista mä yritin, että saatoin seisoa ulkona avojaloin niin kauan, että jaloista meinasi tunto mennä, että mä en halunnut sisälle mennä ja että tämmöistä halusin niin itseä piinata. Kyllä. Entä sitten se, että te olitte kuitenkin koulussa, niin huomasiko siellä koulussa kukaan, että teillä on paha olo? Kun sä just viittasit siihen, että ei oikein voinut kertoa, mutta eikö kukaan aikuinen huomannut, vaikka nyt kouluterveydenhuoltaja? No mä oon itse asiassa jälkikäteen niin keskustellut tämän kouluterveydenhoitajan kanssa ja hän jälkikäteen kertoi minulle, että hän kyllä huomasi, että joku oli pielessä, mutta kun et sä mitään sanonut. Ja se on siis ihan totta, että eihän mä nyt mitään suoraan sanonut. Mä kävin siellä tosi usein, välillä päivittäin, useiden vuosien ajan. Mutta että varsinkin siinä ala-asteen aikaan niin ei kukaan kysynyt ja mä en mitään kertonut. Et sit yläasteella niin tuli tämmöinen uusi nuorisotyöntekijä, joka sitten spottasi kyllä saman tien, että nyt on tytöllä joku hätä ja hän sitten sillä uudella tarmullaan ja energiallaan niin otti kouluterveydenhuoltoon yhteyttä ja sitä kautta sitten pääsin terapiaan. Minkä ikäinen sä olit silloin, kun sä pääsit sitten tähän terapiaan? 13. Miten sulla sitten siellä? Kävit koulua ja siellä vähän kiusattiinkin sua, mutta huomasiko kukaan aikuinen sun hätää siellä koulussa?
Ei, ja se oli 60-70-luvulla vähän semmoinen, että koulukiusaamissanahan ei edes tunnettu. Ja mä jouduin, tietysti kun mä olin hyvin arka ja semmoinen huono itsetunto oli nujerrettu, niin mä pelkäsin. Ja kansalaiskoulussa sitten kirkonkylillä kun olin, niin mä yritin mennä, kun oikein pahaksi yltyi kiusaaminen, niin mä menin rehtorille sitä kertomaan, niin hän ei niin minua uskonut ollenkaan. Hän vain niin kuunteli ja hetken päästä osoitti kohteliaasti ulko-ovea mulle, että mä en saanut koskaan apua. Että ainoa apu, joka mua uskoi, niin oli minun oman äidin äiti tuolla Sodankylässä ja sitten hänen sisarpuoli. Että ne oli ainoat, jotka uskoivat, että mä voin niin huonosti ja mua kohdeltiin huonosti. Mutta ei koulusta mä en saanut mitään apua. No oliko näillä sun läheisillä, näillä sukulaisilla sitten jotain niin kuin mielessä, että miten tätä asiaa voisi ratkaista, että loppuisi tämä sun kohtelu siellä omassa perheessä? No minun mummo esimerkiksi, kun hän meillä vieraili silloin useammin, kun me olimme pieniä, ja niin hän oli aivan kauhussa siitä, että miten voi kohdella omia lapsia tuolla tavalla, kun ei ole häntä kohdeltu. Että hän sanoi, että ihme, jos selviää aikuiseksi elävänä. Ja mun täti on ollut minulle sitten tukihenkilö koko elämän ajan. Missä vaiheessa, saitko sä, kun ei sitä koulukiusaamissanaakaan edes silloin tunnettu, niin saitko sä mitään semmoista virallista apua, jotain terapiaa tai jotain? Oliko sulla joku, joka antoi sulle jotain tämmöistä terapiatyyppistä apua? Silloin kouluaikana? Niin. Ei silloin oikein ollut. Niin. Pohjoisessa ei ollut ollenkaan semmoista, että se oli nahistelua kaikki, vaikka naamasta tuli verta ja vaatteet oli rikki ja hiekkaa syötettiin. Se oli nahistelua. Mutta en saanut minkäänlaista apua ja kotia mä en sitten oikein uskaltanut kertoa edes. Mä pelkätin, että siitä tulee vain lisää selkään saunaa. Minkälainen tyttö sä olit siellä koulussa? Kapinoitko sä vai oliko sä kiltti ja hiljainen vai miten sulla sitten se kouluaika meni? No ainakin mä itse koin olevani tosi ärsyttävä ja semmoinen epätoivottu, että semmoinen niin kuin olo oli koko ajan, että kaikki muut ei halua leikkiä mun kanssa. Ja just siihen samaan aikaan, kun alkoi se itsensä vahingoittaminen, niin sitten rupesin kiusaamaan toista tyttöä. Ja se niin kuin näin jälkikäteen tietysti on yhä hävettää. Ja se mikä hänessä niin kuin oli tässä tytössä, jota mä kiusasin, että mikä siinä niin kuin tökki oli se, että sillä oli tosi kivat kotiolot ja sillä oli paljon ystäviä ja eläimiä. Ja, että sillä lailla kateellinen olin. Mikä se oli vähän samanlaista kuin Paavolla tämä puitten oksien katkominen, että tavallaan siinä tulee niin kuin jonkinlaista vallan tunnetta, että niin kuin vielä jossain asiassa minulla on valtaa. Ja eihän se oikein ole, mutta että pienet lapset, kun ne ratkaisee näitä asioita, niin eihän ne välttämättä aina ihan sitten osaa käyttäytyä järkevästi. Järkevästi, niin. No sulla oli sitten aika mielenkiintoinen käänne siinä nuoruudessa, että siinä 15-vuotiaana suurin piirtein, niin sitten aloit saadakin yhtäkkiä kehuja vanhemmiltasi ja kurituskin alkoi vähentyä. Miten sä itse koit sen taitekohdan? Joo, mä olin tosiaan rippikouluikäinen silloin ja minulle oli tietysti kulminoitunut ne maataloustyöt hyvin voimakkaasti ja mä niissä menestyin sitten niin hyvin. Mä tein ne niin hyvin, että välillä tuntui, että mä pesin navetan niin valkoiseksi ja mä aina ootin niitä kehuja sitten, että kun navetta oli valkoiseksi pesty ja kiillotettu. Ja sitten vanhemmat kehu minua valtavasti, että voi miten puhas navetta. Mutta ne ei alussa sitten kehu niin minua, vaan sitä navettaa, että miten puhas navetta. Ne ajatellut, että navetan on joku pessy, mutta sitten alkoi tulla semmoista kiitosta, että kun tuo Paavo on noin hyvä poika, että vaikka se on jo 15, niin se ei juo eikä tupakoi ja noin hyvin tekee maataloustyöt. Mutta mä en alussa sitä oikein sitten kyllä itse uskonut edes. Että mä muistan, että mulla oli tuli siitäkin semmoista pahaa oloa sitten, että kun mua kehuttiin, että miten nyt minua kehuu. Niin se oli semmoinen ristikkäisyys. Oliko tätä ennen sitten ollut mitään heilyyden osoituksia sulle sitä ennen näitä kehuja? No ei ollut, mutta tietysti se, että ei enää, ne hakkaamiset oli kyllä jo siinä vaiheessa hyvin minimissä. Ja se, että mä en saanut semmoista, niin sitä, että minulla oli aina tämmöinen unelmakuva istua isän tai äitin sylissä. Tai nojata isää ja äitiä, kun ne nostaa minut sylhin. Niin, mutta mä en koskaan ollut sitä kokenut. Ja se vielä siinäkin iässä se vielä harmitti siitä, että ei sitä tiennyt minkälaista se on.
Minkälaisia helliä hetkiä sä oot siellä lapsuudessasi kokenut? Onko niitä ollut? No onhan mulla nyt lähipiiriä ollut, että on siellä paljon myös positiivisia kokemuksia ja ne kaikista tärkein on sellainen mummo, joka asuu siinä samassa kylässä ja hänellä oli sitten tämmöinen Norjan harmaa hirvikoira, jota mä kävin aina lenkittämässä ja yhä tänä päivänä soitellaan mummon kanssa ja hän on minulle hirveän tärkeä ja sitten on ollut niin kuin ystäviä ja niin kuin sitä kautta aikuisia ja toki sitten myös ihan perheessä on ollut semmoisia ihmisiä, jotka on osoittanut hellyyttä. Tuossa on muuten hyvin paljon samaa kuin minulla, että mulle tietenkin maalaistalosta olen kotoisin, niin tuli ne lehmät ja ne talon elikot oli niin tärkeitä, että mä tuntui jotenkin, että ne oli mulle niin tärkeitä, että ne ymmärsi minua niin hyvin, että kun mä menin aamulypsyllekin, semmoinen tunne, että ne tajus, että nyt on lypsäjällä paha mieli. Että mä olisin jopa välillä halunnut nukkua niiden lehmien kanssa. Me on nukkunut hevosen kanssa, kun oli liian paha mieli. Ei mikään ihme. Niin, sä olit hevostyttö myös. Että hevoset oli sulla kans tärkeä tämmöinen. Joo, kyllä. Siinä sä sait osoittaa hellyyttä ja ne osoitti kiintymystä, ne eläimet. Koko lapsuuden ajan semmoinen niin kuin pysyvä harrastus, mikä oli hevoset. No sitten tämä itsenäistymisvaihe, niin millä tavalla sulla tapahtui, Taivi, se itsenäistyminen, omilleen lähteminen? Jaa, sehän oli pitkä prosessi, siis sitä vaan lähdettiin. Että 9. luokan jälkeen muutin omaan asuntoon ja ei mulla nyt varmaan siihen kauheasti mitään silleen resursseja ollut, että en minä nyt silleen ruokaa osannut laittaa, pyykkiä en osannut pestä ja eikä sitten kun osannut oikein itsestä huolehtia, että kun tavallaan yhtäkkiä kaikki ovet oli auki ja pystyi tekemään ihan mitä huvittaa, niin se oli vähän semmoinen häkellyttävä kokemus jopa, että sitten sehän meni sitten siihen, että juotiin hirveästi ja tavallaan kun tuli se ensimmäinen semmoinen ihmissuhde ja rakkaus, niin se oli niin rajatonta, että mulle sai tehdä ihan mitä tahansa ja mä en hoksannut sitä, että mä voin sanoa vaikka jollekin, että mä en halua sua mun kotiin. Miten sä, Paavo, sanoisit sun itsenäistymisestä? Missä vaiheessa se sitten tapahtui, että menit omillesi? Mä olin silloin 17-vuotias ja mä muutin vuodeksi pois kotoa maatalouskoululle. Tietysti maatalousalalle, kun oli niin vahva osaaminen siitä, niin se oli oikeastaan mulle semmoinen lähtölaukaus siihen, että mä opin sitten sen, että mä oon niin kuin ihminen ja mua kehutaan, eikä vain ole se työ tärkeä, vaan että mä oon tehnyt sen työn hyvin. Ja se oli mulle semmoinen valtavan suuri, ja siellä koin sitten ensirakkautenikin sillä tiellä. Mutta mulla oli kuitenkin edelleen se, että mä en uskaltanut enkä luottanut siihen, että musta voi joku tykätä. Ja se kariutui oikeastaan siihen, että mä en uskaltanut osoittaa tunteita ja se, että mä pelkäsin. Ja sitten myöhemmin, kun tapasin nykyisen vaimoni, mun äiti oli valtavan semmoinen mustasukkainen siitä, että kun mä olin löytänyt semmoisen ihmissuhteen, joka huolehtii minusta ja sanoi jopa äitille vähän vastaankin. Ja hän on jollakin lailla mustasukkainen. Meille tuli siitä aikamoisia yhteenottoja suhteen alussa, että se äiti piti semmoista, ei halunnut luovuttaa minua. Mä olin silloin kuitenkin jo lähellä 24 ikävuotta, ja se oli aika vaikeaa. Miten sä uskalsit rakastaa, kiintyä nuoruudessasi? Vai uskalsinko? En mä varmaan uskaltanutkaan. Että totta kai siis niitä tulee semmoisia ihastuksia ja rakkaudenkin tunteita, mutta sitten niiden fiilisten kanssa on ihan hukassa, että on varmasti ollut aivan äärimmäisen rasittava kumppani sille ensimmäiselle poikapololle, joka on sattunut siihen kohdalle. Että semmoinen hirveä epävarmuus ja tavallaan semmoinen, että sen tietää, että jonain päivänä tuo satuttaa minua. Että se on itsestään selvää, että jonain päivänä se lyö tai jonain päivänä se vaan lähtee. Että jotenkin se niin kuin luottamus, että ehkä asiat vois mennä hyvin, niin sitä ei ollut kyllä siinä niin kuin teinielämässä. Että oikeastaan vasta sitten, kun ensimmäinen lapsi syntyi,
niin sitten syntyi sen lapsen mukana semmoinen, että hetkinen, että ehkä kaikki voi mennä ihan hyvin. Mutta ennen sitä ei oikeasti ollut semmoista. Miten sulla sitten, Paavo, kun omia lapsia alkoi tulla, niin miten sä kuvailisit sitten sitä isäksi tuloa? Onko se joku kynnys kanssa, jolla alkaa tulla sitten näitä vanhoja juttuja mieleen, että vertaa siihen, miten itseään on kohdeltu ja sitten mitä sitten omien lasten kanssa pitäisi tehdä? Kyllähän mulle oli tietysti ja se, että kun isän kanssa oli varsinkin ne välit etäiset. Meille vanhin poika syntyi ja vanhin lapsi syntyi 89 vuonna, niin se oli tietysti pitkän lapsettomuuden jälkeen valtavan ilo asia. Mua pelotti hirveästi sitten, kun vauvan syntyminen alkoi lähestyä kesällä, niin että en osaa kyllä olla hyvä isä ja minkälainen on hyvä isä. Niin mä niin koitin hakea siihen vastauksia ja miettiä. Mä luin kirjoistakin, että koitin lukea, että missä on se vastaus, että tämmöinen on hyvä isä. Ja mua pelotti kauheasti se isäksi tuleminen, vaikka tietysti ilo oli, mutta ja omien lasten kohdalla kyllä sillä lailla pelotti siinä vaiheessa, mutta tietysti se, että sitten kun syntyi useampia lapsia jälkeen, niin oppi sitten siihen olemaan ja miettimään, että ne lapset on niin tärkeitä. No tuliko sulle koskaan sitten semmoista fiilistä, että apua, mä toistan sitä, mitä mulle on tehty lapsena? Eli tuliko väkivaltaisuutta ihan tuosta jostain alitajunnasta, kun hermostuu, niin tuliko sulla mitään tämmöisiä ongelmatilanteita? Vai pystyitkö olemaan lapsillesi lempeä? Mulle oli aivan päivänselvää se, ja ennen jo lasten syntymättä, jos saamme lapsia, niin niitä mä en koskaan omia lapsia hakkaa. Ja se, että ei semmoista syytä voi tulla, että mä käyn kiinni lapseen ja täytyy olla muu konsti. Että kyllä ainoa mitä tietysti oli, niin se, että mulla oli sitä ruokapuolesta jäänyt lapsuudesta vähän se, että mä on vanhimman pojan kohdalla syyllistyin siihen ruoan tuputtamiseen, semmoisen tyrkyttämiseen, ja kauhea semmoinen tuputtaminen, että oletko siellä nyt syönyt ja sitten se, että kaupassa saatan vieläkin joskus löytää itteni ostamasta kauheat määrät leipää koriin. Mutta se, ja semmoinen itselle tullut, että mulla on joka päivä on kauhean tärkeää, että mä vain lapsille muistan sanoa, että miten rakkaita te mulle olette ja isälle tärkeitä ja meille. Ja että mulla on niin kauhean tärkeää semmoinen, että mä niin olen heille läsnä ja tiedän heidän asioja. Että tämmöinen. Miten sulla sitten on nyt omien lasten myötä, onko tullut semmoisia hetkiä, että sä löydät itsesi toistamasta jotain, mitä sä oot lapsuudessasi kokenut? No siis Paavon tavoin mä päätin, että minähän en koskaan lastani lyö. Mutta siitäkin huolimatta, vaikka mä olin sen raskauden ajan lukenut niitä kirjoja ja hullun lailla niin kuin penkonut nettiä ja miten nyt ollaan hyvää äitiä ja miten sille lapselle tulee turvallinen olo ja niin kuin semmoisia niin kuin perehtynyt siihen niin kuin hyvyyteen, että kuinka tehdään asiat täydellisesti. Niin mä muistan, että on niin kuin ollut yksi semmoinen pimeä hetki, että mä kerta kaikkiaan vaan niin kuin romahdin. Että mulla oli siinä tilanteessa 2 huutavaa lasta, heidän ikäeronsa on vuosia ja 3 kuukautta. Ja mulla ei ollut niin kuin mitään kykyä reagoida. Ja mä en osannut niin kuin lopettaa sitä tilannetta, enkä mä osannut sanoa mitään. Ja siinä tilanteessa mä näen, että oli niin kuin kaikki eväät siihen väkivaltaan. Että tavallaan oli se niin kuin kiihtymys ja oli se niin kuin viha ja se epätoivo, että ole hiljaa, mitä mä teen ja semmoinen ahdistus. Mutta sitten joku, luojan kiitos, viimeinen järjen hiven oli sitten se, joka sanoi, että kävele pois. Että mene vaan pois. Mutta mäkin olen pyrkinyt just tähän, että joka päivä lukuisia kertoja hoetaan sitä, että minä rakastan sinua. Ja niin kuin varmistetaan, että se lapsi sen tietää. Tiedäthän se varmasti, että äiti rakastaa sua. Ja sekään ei ole mikään itsestäänselvyys. Sitä on joutunut oikeasti harjoittelemaan. Että mä muistan sen ekan kerran, kun siinä oli semmoinen pieni vauva. Ja sitten mä yritän sanoa sille, että minä rakastan sinua. Ja se ei onnistu. Mä en osaa sanoa sitä ääneen. Että tämmöisiä asioita joutuu hirveästi reenaamaan. No ylipäätään niitä lapsuuden kokemuksia joutuu varmaan työstään elämänsä varrella aika paljon, ja te olette tehnyt sitä monella tapaa. Sulta, Paavo, on tulossa kirja. Sä oot kirjoittanut näitä kokemuksia kirjaksi asti, joka tulee
tuossa jossain vaiheessa julkisuuteen ja sä oot kanssa kirjoittanut kokemuksistasi ja sä teet dokumentteja. Sulla on yhtä sun toista taiteellista keinoa kanssa käsitellä, niin miten paljon nämä on auttanut teitä tässä asiassa? Siis ne on tehneet sen asian ainakin minun kohdalla, että jotenkin se semmoinen niin kuin musiikin kautta, niin musiikki on niin kuin se uusi viiltely, että tavallaan se on niin kuin terveempi tapa saada se ulos, se tuska ja ahdistus ja sen lisäksi siitä voi tulla hyvä fiilis, että hei, tämähän on, kuulostaa kivalta, tämä toimii. Kirjoittaminen on taas siinä niin kuin hirveän herkästi huomaa sen, että kehitystä tapahtuu. Että tavallaan kun tulee niitä ahdistuksia, niin kuin ennen vanhaan oli se fiilis, tämä on taas tätä. Että taas musta tuntuu yhtä paskalta ja taas musta tuntuu pahalta. Ja jotenkin se, että siinä kirjoittamisessa huomaa, että se elää semmoista pientä kaarta. Että tavallaan niin kuin se on semmoinen ympyrä, joka pikkuhiljaa nousee ylöspäin. Sitten siinä on niitä samoja kohtia, mutta se ei olekaan sama asia. Että se kirjoittaminen on mun mielestä ollut ihan avainasemassa. Ja sitten taas tuo videokuvaaminen, niin sinne sitten oppii antaa itselleen anteeksi omia virheitä. Mitä sulla se kirjoittaminen on merkinnyt? Se on merkinnyt oikeastaan, jos ajattelee kirjoittamista yleensä, niin mä oon kanssa jo aika pienestä pitäen kirjoittanut ja sitten pitänyt niitä piilossa ja kirjoittanut semmoista omaa pahaa oloa ja saattanut värittää ihan väreillä semmoisen maton kuvioja päiviltä, että on melkein mieliala ollut. Kirjoittaminen on ollut siinä mielessä hyvä, että ja nyt tämä elämäkerta, mitä loppusuoralla todellakin kirjoitan tässä, niin on ollut hyvä ja se on siitä mielestä ollut hyvä, että mä oon aivan hölmistynyt, että herranen aika mä yli 50-vuotiaana pitkästi olevana ihmisenä olen nyt vasta oppinut tajuamaan senkin asian, että miten kaikilla meillä sisaruksilla oli erilaiset vanhemmat ja sitten se, että miten puhdistavaa on ollut kirjoittaa se, että mä olen tavallaan saanut niin itsestä laitettua sen sinne paperille ja koneelle ja tietenkin se ei lähde minusta pois, mutta jotenkin mä olen sen pystynyt kuitenkin saamaan itsestä sillä lailla pois, että se ei ahdista. Tietysti kirjoituksen vaiheissa se oli, kun piti mennä niihin vaiheisiin, niin ne oli äärettömän vaikeita, että unettomia öitä jopa vietin. Mutta se on ollut puhdistavaa ja semmoinen, että mä olen oppinut semmoista anteeksi antamisen taitoa, koska vastapuolenhan ei tarvitse tietää, että vaikka mä annan anteeksi. Kirjoittaminen on ollut teille terapiaa. Olette te tarvinnut ihan tämmöistä virallistakin terapiaa? Sähän oot käynyt terapiassa ilmeisesti siitä, kun sä sanoit, että murrosikäisenä sut joku löysi ja sitten sen jälkeen on terapiaa. Niin kuinka tarpeellista se on tällaisissa lapsuuden kokemusten käsittelyssä? No siis mä oon semmoista on-off-terapiaa käynyt 10 vuotta ja nyt 2 vuotta sitten 3. vuotta niin kuin samalla terapeutilla ja koen, että se on ollut tosi ratkaisevassa roolissa. Että varsinkin kun on niitä lapsia ja sitten tulee sitä hämmennystä ja semmoista, että osaanko mä ja hoidanko mä, teenkö mä tämän oikein. Sitä kuitenkin vähän niin kuin odottaa itseltään koko ajan, että toimii väärin. Että se on sisään jotenkin kirjoitettu se, että se todennäköisesti tuut toimimaan väärin, teet se mitä tahansa. Että on sitten joku, jonka kanssa niin kuin avoimesti sitä peilata ja tuoda se esiin niitä tilanteita, vaikka jos ei osannut toimia. Ihan miettiä sitä, että miten voisi toimia. Että kyllä on kokenut tarpeelliseksi. Mä itse 80- ja 90-luvulla olen joutunut turvautumaan ihan hoitoapuun ja se, että olen saanut sitten 80-luvulla, kun olin muuttanut kotoa ja meillä ei ollut vielä lapsia edes, niin mulla oli taipumusta sitten semmoisen vakaviin masennustiloihin ja semmoisen itsesyyttelytiloihin, että mä en kyennyt silloin töihin enkä juuri syömäänkään ja mä vaan makasin sängyssä tai lattialla ja 90-luvulla sitten oli tuommoinen pahempi burnoutti sitten, että mä olin ihan sängyn pohjalla ja mä en edes erottanut, että onko ulkona kesä vai talvi, enkä ruokaa osannut laittaa. Mutta mulla on ollut onnea siinä, että mulla on itsellä niin hyvä oma lääkäri ollut täällä, voi sanoa Ruuhka-Suomessa, hyviä omalääkäreitä löytyy, niin mä sain hirveän hyvää apua häneltä, että tietysti useiden kuukausien lääkekuurien jälkeen ja semmoisen terapian jälkeen, niin mä sitten olen saanut itseä nousemaan
Ja nyt tietysti on se, kun lapset on isoja, aikuisia alkavat olla, niin mä olen pystynyt heidän kanssa vähitellen jo jakamaan näitä tietoja, mitä en silloin tietysti voinut, kun pieniä olivat, niin jakaa. Mutta se, että mä nyt olen pystynyt jakamaan, kun isällä oli niin hankala tilanne silloin, mutta siitä on ollut semmoinen tietynlainen hyötykin siitä minun 90-luvun siitä burnoutista, että mä oon tavallaan oppinut paremmin sitten itseä mittaamaan. Että mä nykyäänkin tiedän heti, että kun musta alkaa tuntua joltakin, niin mä heti muistan, että nyt koirien kanssa ulos ja äkkiä, että mä osaan itseä mitata paremmin. Siitä on ollut se hyöty minulle. Mä tunnen itseä paremmin. Miten sä, Taivi, voit tällä hetkellä? Miten sä kuvailisit vointiasi? No paremmin kuin koskaan. Että olen aivan mahtavassa työpaikassa. Niin kuin musta on tosi kiva mennä töihin, mikä on sellainen ajatus, mihin mä en jossain vaiheessa elämää uskonut alkuunkaan. Mulla on mahtava perhe ja mahtavia ystäviä ja niin kuin semmoinen olo, että saa tehdä sellaisia asioita, mitkä on itselle tärkeitä ja pääsee käsittelemään yhä sitten semmoisia asioita, mitkä tekee kipeätä. Mutta kun sekin on mulle tärkeää, että asioista puhutaan ja tavallaan tiedostetaan se, että on ongelmia, kaikilla on ongelmia, mitä sitten. Että voidaan keskustella ja voidaan niin kuin avoimesti tukea toisiamme ilman, että siihen tulee semmoinen niin kuin häpeä ja syyllisyys. Miten sä kuvailisit vointiasi tällä hetkellä, Paavo? Ihan hyvä ja mullakin on ollut todella hyvä ja onnea siinä mielessä elämässä, että mä olen saanut tutustua valtavan moniin sellaisiin ihmisiin, jotka minua kannustan he elämässä. Ja tällä hetkellä työskentelen erittäin mukavassa ja vaiherikkaassa hyvässä työpaikassa. Ja se, että mä oon oppinut siihen, että minun ei tarvi enää niitä lasten kenkiä esimerkiksi pitää harjakattoasennossa eikä niin tarkasti olla rivissä kaikki. Eikä se tarvi olla niin, mä olen oppinut vähän niin kuin itselle antamaan semmoista rentoutta, että jukolauta ei niitä mattoja tarvi aina puistella. Jos joku hiekkaa, niin antaa olla. Että mä olen niin oppinut semmoista rentoutta siitä, ja mä itse katson, että mä voin kyllä sen takia nyt paremmin, kun mä olen nipotusta saanut itsestä vähennettyä. Navetan ei tarvitse olla niin valkoinen. Ei. Mulla on vähän tämä sama ilmiö. Mä luulen, että mä oon vähentänyt tätä nipotusta ihan liikaakin, että rupeaa olemaan niin kuin todella paljon hiekkaa niissä matoissa. Mutta se, mikä mulla tuli vielä mieleen, niin se, mikä tässä on varmaan tässä 10 vuoden terapiaprosessin niin kuin se ihan päällimmäinen juttu on se, että kun aina tulee semmoisia tilanteita elämässä, että tulee niitä semmoisia kriisejä ja näin, niin tulee se varmuus jo valmiiksi, että kyllä tää tästä. Ja mun mielestä se on semmoinen asia, minkä eteen kannatti taistella kyllä. Ja te olette olleet todella rohkeita, kun olette tulleet kertomaan näistä asioistanne ja kiitos käynnistänne. Kiitos. Kiitos.